Terve! Keskiviikkopäivää eletään. Näin vähän valmettia ulkoiluttamaan. Tää on se entinen kotitie. Ei oo mitkään hirveen tasainen. Arvelin, jos lähtis samalla reissulla vähän Uusivarkaisiin. No ei nyt varkaisiin, mutta 12 sattuu kuusi tulemaan vastaan. Ottais nyt varulta, milloin nyt te on siihen kuusi hammaa. Suunnitelma A, sitten suunnitelma B ja suunnitelma C. Tää on nyt yksi niistä, minä nyt en tässä vaiheessa että. En vielä kerro mikä tää on niistä.
että hävinnyt pois viimeisen kerran jälkeen, mitä täällä on liikkunut. Thank you.
syvää. Tuossa olisi. Tuollakin olisi hyvää. Tässä on kyllä niin hirveästi näitä kuusia, että tästä nyt varmaan voi ottaa kyllä. Tää on siis isänmaata, ettei tää ole silleen vieraita maita, että tästä saa ottaa kyllä kuusen. Vaan kun löytäis mahdollisimman läheltä tietä, kun on lunta niin paljon ja lyhyet varret on näissä kengissä. Tuossa olis kanssa hyvää. Onkohan tuolla iso ehkä tuo. Se on kyllä paljon hyvin. Tuotahan me ei mennäsi. Tien kun pääsis. Hirveesti on kyllä lunta. On ihan älyttömän kippenä tästä. Nivunen jako on oikein kuulo koipi. Hirveä pakotus koko ajan. Tätä on tää tästä nyt. Ei
kaikkein tylsimmän sahankin näköjään otin. Puu kaatuu. Ai hyvä lääke. Se voi koskea paljon. Tässä. Tuolla on nosto. Eikö tuon mä saan kiinni. Entäs täällä päässä? Tää pakko johonkin tuo sylinteri. Ottaa ottaa kaksi. Mulla on tämmösiä pienempiä pikasilantaliinoja tuossa. Joo, se kestää nyt siinä hyvin varmasti. Joo. Joo. Tuolta tultiin. Lähdetään tuonne päin. Nytkin lähteä samaa reittiä takaisin, mistä tulinkin. Täällä on tukkirekka tiellä tekemässä kuorma. No, ootan, mihin tässä kiire. Kuskien mukaan. Voisin metsä luottaessa kertoa. Maanantaina kävin. Onko se maanantaina? Onko se maanantaina? Ja verikokkeessa sitä maksa-arvoja testuuttamassa, onko ne miten koholla vielä. On ne nyt sitä reilun parin viikon takaisesta niin lähtenyt laskuun ihan reippaasti. Mutta koholla ne on edelleenkin, että se metotreksaatti ei tuu hoitolääkkeeksi meikäläiselle. Se reumalääkäri soitti eilen iltapäivällä ja ensi vuoden puolella kahdotaan. Ehkä ruvetaan miettimään sitten jotain muuta lääkettä siihen. En tiedä. Se nyt jäi vähän keikkumaan ilmaan. Ainakaan tähän hättään nyt ei tapahdu mitään. Se on pari viikkoa lomalla se reumalääkäri ja tullut tammikuussa sitten, mutta sitten varmaan vähän lisää sitä eteenpäin. Semmonen homma.
Kuraskepin yli tossa. Ihmekä ei oo lähtenyt lingon mukaan. Tässä on rautakanget auraskeppinä niin, että yli ei kehto oikein aijaa. Voiko aiheuttaa kolinaa tuolla lingossa? Kirje oli postilaatikossa. Olipas se reissu. Meneekö sen tuskasta reissu? Mutta oma paha oli valinta. Olisi se voinut autollakin käydä. Mutta kun pakko oli päästä valmettia ulkoiluttamaan. Ei siinä vaiheessa auta mitään, vaikka itselleen toitottaa, että lähe autolla, niin pääset nopeammin, ei tarvii niin pitää istua. Se on päätetty, niin se on päätetty, että valmiitilla lähet. Sulla sillä lähet. No, on vähän hoidettu. Eikö sinne paljon lunta? Ei paljon mitään. Nyt se oli nuoska lunta mitä. Vein kyllä se aika hyvin meni. Silloin ruppee joskus
vähän ahistamas vetelyä kasoihin ja niistä pitäisi saada tuosta liikkeelle. Mutta muuten masa selviytyi yllättävänkin hyvin. Yllättävänkin hyvin. Yes. Huomenna kaupunkireissu. Viimeiset joulujutut ottaan paperiin. Sitten rahoittuu joulumiettohonnu. Laita se nyt tummit. Joo, tuolta rakkuu tommonen varsin kivan näköinen kieli. Tämän päivän ainakin ulkohommat, niin puita pitää ottaa pari kassasta. Yksi uuni lämmittäjä. Vitsi, että on kyllä nätti. Ei maha mettä. Olisi kyllä mukava olla sisällekin. En ole oikein vakuuttunut siitä. Tätähän se nyt vähäksi aikaa tehdä. Mahoton tuulia, niin oli eilen illalla ja viime yönä, mutta ei se kyllä sähkökattoja tuonut. Topikin meni sängyn alle piilaan. Ihmettelin sitä talon natina. Mutta tämmönen oli kuusen hakureissu ja ihan luvalliselta maalta. Se oli se. Maita, että ei nyt sentään varasteta kuusi. Ja hyvää keskiviikon jatkoa ja huomenna se kaupunkiin ja keskivitorstaa. Perjantaina voisi sen kinkun paistaa ja olisiko se huomenna, joko sen Karjalan paistin tekisi. Ehkä en voisi sitäkin suunnitella. Mutta eiku hyvät keskiviikon jatkot. Kahdellaan taas. Eiku morjesta.